Tervetuloa uudelle videolle. Tehdään tänään tämmösiä kanan jauhelihasta burrittoja ja paistetaan ne uunissa. Erittäin helppo ja nopea resepti näin alkavan viikonlopun kunniaksi. Tuo pannu on jo vähän turhankin kuumaksi pääsi tässä, kun eli paistellaan tuossa tuo kananjauheliha aivan ensimmäisenä ja jatketaan siitä. Tuossa kääntelin äsken tuon jauhelihan. Sehän alkaisi olla maustamista vaille valmis. Laitan tänne mausteeksi takomaustetta. Semmosen puoli desiä, ja tätähän voi laittaa maun mukaan, mutta itse tykkään, että tää puoli desiä on tähän määrään jauhelihaa aika sopiva omaan makuun. Ja sitten vettä. Vettä semmonen 1,5 desiä ja annetaan. Ja seuraavaksi annetaan kehuskella tuossa pienellä lämmöllä niin kauan, että vesi haihtuu kokonaan. Ja sitten aletaan täyttelemään burrittoja. Sehän on tuolta pannulta tuo vesi haihtunut, niin jatketaanpa tästä sitten seuraavalla työvaiheella. No niin, otin tossa tämmösen matalan uunivuuvan ja laitoin siihen leivinpaperin alle. Toinen vaihtoehto olisi voidella tuo vuoka, niin ettei nämä ruuat tarvitse kiinni, mutta tulee itse käytettyä tuota leivinpaperia. Ja sitten tämmöisiä tortilloita oli tuossa jo avattu paketti, niin niitä aletaan tuossa täyttelemään. Elikkä, ja miten tää näkyy, kun tuo kamera on nyt tuossa ei ole ihan vieressä, mutta toivottavasti näkyy. Eli ajatus on semmonen, että tästä tulisi semmonen 5-6 kappaletta. Tai riittäisi tämä jauheliha 5-6 kappaleeseen. Niin laitetaan semmonen sopiva määrä tuota jauhelihaa. Ja seuraavaksi salsakastiketta. Sitäkin voi tietenkin laittaa vähän oman maun mukaan, mikä tuntuu sopivalta, mutta laitetaan nyt jonkin verran. Sitten mulla on tässä, ostin kirsikkatomaatteja tänään lisää, niin laitetaan nyt niitäkin tuonne vähän. Sitten oli tuolla ennestään suippopaprikaa jääkaapissa, niin laitan niitäkin tuonne mukaan. Sitten laitetaan tällaista herkkua. Katsotaan, nyt näyttää siltä, että tuli vähän turhan paljon tuota jauhelihaa, mutta
Sitä nyt tuli sen verran mitä tuli. Noin. Ja sitten tietenkin vielä sitten juustoraastetta. Ja tännehän nyt voisi sitten laittaa muutakin täytettä mitä haluaa, vaikka oliivejakin voisi laittaa, niitä on joskus laittanut ja tuohon johonkin laitan vielä fetajuustoa. Sekin passaa tänne oikein hyvin. Tai sitten voisi laittaa esimerkiksi maissia tai jotain muuta tämmöistä. Mutta sitten ajatus on vaan se, että yritetään saada tämä käärästyä jollakin ilveellä kiinni. Tällä tavalla. Ja sitten otetaan seuraava. Ja täytetään. Nämähän on sitten aina semmoisia, että ne tahtoo haluta yrittää aueta, mutta niitä voi sitten lopuksi siinä parannella ja laittaa paremmin kiinni. Koitanpa nyt laittaa pikkusen vähemmän jauhelihaa tuonne. Niin. Elikkä jos laittaisi ton kastikkeen. Tällä nyt ei ole sinänsä väriä missä järjestyksessä näitä ainesosia tänne laittaa, mutta kun nyt jossakin järjestyksessä laittaa. Elikkä näin. Laitetaanpa tähän nyt sitä fetajuusto tai salaattijuustoahan tämä nyt on, kun tässä ei lue feta, niin se on silloin salaattijuusto. Täytyy olla tarkkana, miten nimittelee. Laitetaan sinne muutama kuutio ja sitten juustoraastetta. Ja sitten yritetään saada tämäkin jotensakin kiinni. Tähän tosiaan, tämä nyt on tämän kokoinen pelti, mikä mulla tässä on, niin tähän menee 6 kappaletta näitä muistaakseni, sillä ei ehkä sujuvasti. Mutta minäpä täyttelen nämä loppuun ja palataanpa sitten asiaan, kun on kaikki täytetty. No niin, tämähän on 6. kappale tässä nyt menossa, niitä ei tähän enempää sovi. Ja jauhelihaa pikkusen jää yli nyt, kun tuli sitä laitettua tuonne jonnekin vähän liian vähän, mutta sepä ei haittaa tahtia, eikä anneta sen haitata. Tähän tuli nyt sen verran monenlaista näitä täytteitä, niin tulee aika lailla pullistelee nämä tortillat. Laitetaan tuohon viimeiseen nämä kaikki suippapaprikat, mitä niitä oli. Tällä tavalla näin ja sitten vielä juustoraastet päälle. Tai tänne mukaan. Siinä ei kovin paljon sovi tuota juustoraastetta. Tuli sen verran paljon noita muita täytteitä. Nyt nämä kannattaa yrittää sovitella sillä tavalla, että ne olisi niinku suunnilleen tämän koko pohjan peittää, niin ne pysyy sitten tuossa niinku sillä järkevästi. Noin. Päällä sitten salsakastiketta. Samalla pysyy nämä tortillat vähän niinku siinä
aloillaan, että ei ne lähde pyörimään auki. Eli se on tämä salsakastike niinku jonkinlaisena liimana nyt tässä tapauksessa. Tätäkin sitten maun mukaan. Jossain ohjeissa on sillä tavalla, että on laitettu tonne allekin vähän salsakastiketta, mutta itse en ole sitä harrastanut. Laitan tätä päälle ja sitten tulee laitettua syödessä vielä kylmänä tähän niin Ja sitten vielä lopuksi juustoraste. Tätäkin tietenkin oman maun mukaan tykkääkö enemmän vai vähemmän juustorasteesta. Kyllähän se juustoraste tähän ruokaan sopii. Jaha, se oli jäänyt tonne. Halunnut jäädä tonne vähän niinku kiinni jumiin tuonne. Sen näköinen. Ja uunin tossa tosiaan laitoin päälle siinä vaiheessa, kun oli tuo jauheliha paistettu, niin laitoin lämpötilaksi tasalämpö ja 175 astetta ja ihan normilämmöllä, että ei ole kiertoilma lämpö päällä, vaikka tuossa uunissa nyt sekin on. Mutta. Elikkä tän näköinen. Laitan ne nyt tuonne uuniin ja katsotaan sitten, miltä ne tuossa jonkun ajan kuluttua näyttää. No niin. Kurka taas uuniin. Elikkä nämä oli aluksi lämpötila 175 astetta ja oli sen 20 minuuttia. Sen jälkeen laitoin lämpötilaksi 200 astetta ja siellä ne oli semmoisen 5 minuuttia. Ja siinä 5 minuutin aikana toi juusto sai tommosen kauniin väri. Elikkä ainakin meikäläisen uunilla se on se sopiva paistoaika. Ja joissain ohjeissa on laitettu suoraan se lämpötila 200 astetta, mutta olen kokeillut sitäkin ja se tahtoo tehdä sen, että se tuo tortilla tuolta päästä kuivuu ja palaa ihan ruskeaksi, niin siksi laitoin nyt ton lämpötilan 175 aluksi. Ellei halua tämmöstä ruskeaa kuorrotusta tähän juustoon, niin sen voi pitää siinä 175 asteessa, vaikka vähän pitemmän aikaa kuin sen 20 minuuttia, jos sille tuntuu. Mutta se on aina uunista kiinni ja vähän sekin, että minkä verran on täytettä ja minkä verran on juustoraastetta ja näin. Mutta otetaanpa lautaselle ja katsotaan, miltä näyttää lautasella. Tämän näköistä settiä tällä kertaa. Laitoin tuohon vielä salsakastiketta vähän päälle ja noita pepperonisiivuja ja salaattia kylkeen, niin se olisi siinä. Ja olisiko se niin, että se olisi vaikka Pepsi Maxia kyytipojaksi ja polkastaan sillä viikonloppukäyntiin. Kiitos kun katsoit videon ja palataan seuraavalla videolla. Moikka!